jolla määritään ja numero 7 yhtää kärkeen Sami Kiskola kakkosena, Vai Pohjasmäki numero 72 kolmantena ja Juha Laukkanen numerolla 35 neljäntenä, anteeksi, ja 25 Antti Väri viidentenä. Pisteykseen jää tällä hetkellä joku ja nyt palaa punaiset valot, vilkkuvat. Jotain on tapahtunut ja näin nousee punaiset liput ja lähtö toistaiseksi keskeytetään. Täällä on ilmeisesti, mä en vaan näe, Jari Syväoja viisaa mulle sormellaan, että tässä pääsuoralla on jotain. Asuntovaunu on edessä justiinsa. Tämä meidän ajanottovaunu, joka on äärimmäisen tärkeä aparaatti ja on täysin oikealla paikallaan. Koitetaan vähän nousta seisomaan. En näe vieläkään. Otetaan langaton mikki ja lähdetään katsomaan pieni hetki. Täällä hetki Leke Sypyrää ja otetaanpa kuljettajalta suori haastattelu, kun hän tästä tulee Vodafone. Siinä pikkusen tuli osumaan ja auto heitti nurin. No, pyöräkosketus tuli siihen, jäi kahden auton väliin ja olin kolmantena siinä välissä ja pyöräkosketus silleen ilmaa ja kiepsahti välikertaa alueelle. Onko autossa pahoja vaurioita? Auto ei varmaan tehdä. Ainakin tuntuu, että mentiin niin monta kerran ympäri. Nyt sä menit tuolla Otetaan uudestaan pelli. Joo, ei sitä. Kun rintaa siinä oli enää kerkeä. Onko bussilla ilmeisesti lähinnä henkisiä veellä antavia vaurioita? Joo, ei mitään. Hän hoitaa homma. 12 kierrosta. 6 ensimmäistä nousee A-finaaliin. Ja 96 Kiskola on siinä toisena. Ja jälleen siellä vähän osutaan. 26 ainakin hetkinen, kuka on 26. Hetkinen äkkiä jostakin numero. Olisiko se 28 ollut siitä sittenkin, katsotaan nyt onko meillä 20 olennaisena ja ilmeisesti siellä on autossa, onko siellä nyt akselin auto menee vähän pyörien päältä yli, niin menee niin aatista lukkoon, että siellä ei saada. Mä viikkaan, että siinä oli jokin tai sitten siinä on nyt tässä autossa osapuolella. Toinen olisi voinut olla Pauli Käärä. Katsotaan, ketä täältä jää puuttumaan. Äkkiä lista koko sivun kiitoksikelle ja se työnnetään syrjään tupla kentällä. Sitten Antti Väri kolmannella tuomaalla, Koskinen viidentänä, Napsala kuudes, Laukkanen Tykkälä kahdeksantena, Käärä yhdeksäntenä, eli hän on liikkeellä. Pohjasmäki 10, sitten Nittumäki, Ristimäki, Tölli, Rintala, Vaahelahti 15, Lissanen, Blomberg, Maakeström, Saari, Petäjä 20. Ja kolmet myyvät tuossa ekalla kierroksella. Ja tässä tullaan Parkkarin kädessä, sitten 0,3 perässä Kiskola, Väre 1,6 perässä kolmantena, Suomaala 1,9, Koikkinen viimeisenä 2,9, Rantala 6, 3,2, Rautanen 7, 3,4 kärkeen, Sirpa Tikkala erinomaisesti 8, 5 sekuntia kärkeen, Käärä 9, 5,9,
Esa Niittymäki on noussut myöskin hyvin tuolta lähtöpaikaltaan. Ne on 11. Meille kaikille tuttu talokauppias, joka on hontarakenteen myyjänä, oli ennen, mutta myy nykyään mun setä ja Kaari 20. Ja hän on viimeinen auto, joka liikkuu. Parkkanilla Kiskolalla kova ottelu. Ja Kiskola jarruttaa viereen. Ei kestää. Aivan vierekkäin lähdettiin painamaan tuonne kohti Sikameja. Voi TV-kameroita. Parkkari ja Kiskola painavat vierekkäin tässä vauhtisuoran päästä mutkassa. Kiskola sisällä, Parkkari ulkomailla kohti noita rekkaita, missä pitää Sikaani pujotellaan rekkaita. Ei saa sitä keiloja, ei saa kaadella. Ja nyt on jännä paikka kummalla avauksessa. Aivan mahtava veto tuolta. Kiskola tuli Parkkarin viereen jarrutuksessa. Oli eroon edelleen. Kiskola liikkuu tässä suoralla hyvin. Nyt hän ei lähde yrittämään. Kiskola Kulmonen 1,3, sitten 0,3. Sen jälkeen tulevat Ranttala ja Laukkanen nipussa. Ja Tikkala ja sitten sen jälkeen on eroa useampi sekuntia, Niittymäki, Ristimäki. Ja Mika Lipsanen vetää tuota viimeistä joukkoa, hänellä on 20 sekuntia kärkeen. Vaakehtunen Ristala, Kumola 24 kärkeen, Maanalahti 27, Kuupäivä 28 kärkeen. Siinä tällä hetkellä tilanteet ja Tuomaala tulee ilmeisesti perään. Ja Parkkari, Kiekola, Läre, Tuomaala, Koiskinen, Ranttala, tällä yhteydessä. Ja hyvä yleisö, kuten näette tässä vauhtisuoran päänkin kaarteessa, ratatuomari piste 1, niin tuolla ulkoreunassa vilkkuu keltainen valo. Ja Tikkala saa 3 sekunnin penaltin keilaan osumisesta. Elikkä Sirpa Tikkala numero 43 plus 3 sekuntia keila penaltti. Ja nuo vilkkuvat palottavallakin tuolla, ne ovat parasta nykyaikaa, ne olivat viime viikonloppuna tullaisia. Tämä on siellä verkolla vilkkuva pyydiä. Tänään on ollut sitten formuloiden aikaa, joka on tässä ollut se huomenna. Kaikki on päässyt tuossa toista toisenaan. Läre on joutunut kannauttunut enemmän. Hänellä on kärsivästi toista sekuntia eroa 1,4. Ja Henri Tuomaalalla 2 poistumisen vähäisimpiä. Hän on vahingossa koko tuolla ajatella mukana. Hän on tällainen sitten ajassa mukana. Ja näin hän on sitten Ranttamäki ja Niittymäki. Se on niin lähellä tuossa, että ne jarruttaa. Nyt jarruttaa Kiskola ohi. Näin joutui Markku Parkkari tästä suoraan päässä luopumaan Parkkaa perässä, eli ihan jarrutus tappi etäisyydellä, jarrutus toista. Ja näin heiluu ulkulippu saman tien, Sami Kiskoista on 4, Koistinen jää 1,7 on 5, ja Laukkanen jää Koistinen. Laukkanen